Vaan yks elämä, vaan yks raita. Pepes TV täällä Elisalla, kauden ensimmäinen haastattelu Sebastian Stranvalin joukkueen kapteeni tässä meidän kanssa. Ennen kuin mennään tuohon MyPa-peliin, niin muutama sana Seba tuosta Eiffi-pelistä. Kausi saatiin käytiin vihdoin ja ensimmäinen pistekin sieltä. Mitä ajatuksia tuosta pelistä? Joo, niin kuin ollaan todettu tässä, niin tosi hyvin puolustettiin siinä pelissä. Eiffi sai luotua kaksi paikkaa. Hyvien hyökkäyksien jälkeen, niiden hyvien hyökkäyksien jälkeen, mutta muuten niin kuin koko pelin ajan niin me ei annettu heille niin kuin mitään. Et se siinä mielessä hyvä fiilis siitä, mutta sitten toisaalta oli pettynyt, että me ei saatu maalia. Meillä oli siinä kans mun mielestä kaksi hyvää paikkaa, plus sitten lopussa mun yksi vapari se harmittaa, että me ei päästy tekemään niistä ja sitten, ettei ylipäätään luotu enemmän paikkoja. Siinä pitää sitten kehittää paljon se, jatkoa ajatellen, mutta minimitulos siinä mielessä saavutettiin, että eka peli ja vierais, niin 0-0 ei ole mikään niinku ihan katastrofi kuitenkaan. Mm. Niin se vapari on vielä aika lailla varmaan sun mielipaikoilla. No joo, vähän tietysti kaukaa se oli, vähän tuolta sivusta, mutta sitten myötätuuli oli niin hyvä, että ei siinä ollut niinku, en mä ollut ikinä keskittämässä sieltä niin kuin siinä tuulessa. Ja mä yritin keskittyä tosi kovaa, että niin kuin, kun mä katoin kelloa ja näin, että nyt on tosi vähän jäljellä, että nyt pitää niin kuin tehdä maali. Ja hyvä potku lähti kans, mutta vähän liian safetylle, että en ihan uskaltanut lähteä niin kuin yläkulmaa hakemaan, koska olisi ollut liian iso riski, että ei osu maaliin, niin mä halusin antaa sille chanssin siinä mielessä, mutta niin paremmalla säkällä olisi mennyt, mutta toivottavasti vielä parempia paikkoja tulee sitten vaikka heti huomenna. Miten se oma peli? Olit vähän uudella pelipaikalla, sinä ysi paikalla, miten se maistui? No kyllä se oli kiva ja just olen tyytyväinen mun puolustuspelin panokseen kanssa, että miten mä prässäsin ja ohjailin siellä. Sitten pallolliseen peliin en niin tyytyväinen omaan suoritukseen, että oikeastaan pelin jälkeen, kun mä vähän se kattelin sitä peliä ja selailin päässäni niitä eri tilanteita, niin silloin niin kun tajus, että mitä olisi voinut tehdä toisin. Et siinä mielessä harmitti vähän pelin jälkeen se oma suoritus, mutta kyllä mä odotan, että nyt heti seuraavassa pelissä on sitten vähän paremmin, näyttää vähän paremmalta jo. Niin, MyPa vastassa, kotiavaus, mitä odotuksia tuosta pelistä? No kyllä mä odotan oikeesti, että me pystytään niinku hallitsemaan sitä peliä. Se ei tietysti ole mikään varma juttu, mutta mä odotan niin. Ja myös luomaan paikkoja enemmän kuin viime pelissä. Hyödyntää tätä isoa kotikenttää ja liikuttaa palloa nopeasti, niin mä luulen, että meillä pitäisi olla niinku tosi hyvät saumat voittaa se peli. Ja itse en ainakaan lähde millään muilla ajatuksilla kuin voitto mielessä siihen peliin. Mm. Paljon on puhuttu, että voitot on ollut aina kortilla Elisalla nyt vuosien saatossa, niin nyt varmaan olisi niin kuin hyvä paikka kääntää tuo kurssi heti tähän alkuun. Joo, kyllä. Niin kun katsoo noita tilastoja edellisvuosilta, niin ei ole kovin imartelevaa. Voisi kuvitella, että se on jotain, mitä pelaajat niin kuin ajattelee, mutta mä voin rehellisesti kyllä sanoa, että mä en ole ikinä miettinyt, että täällä olisi jotenkin huono pelata. Vaan päinvastoin, että mä nautin tosi paljon täällä pelaamisesta ja se on siinä mielessä ihme, että ei niinku voittoja napsittu viime vuosina niin paljon täällä, mutta en myöskään ole sillä tavalla taikauskonen, että en mä usko mihinkään sellaiseen, niin mä luulen kyllä, että saadaan tässä muutaman viikon jälkeen todeta, että tää on ihan huippupaikka meille hakee voittoja. Minkälainen vepsu tuota luukusta tulee huomenna pihalle 16.30? Tämä on aina paha kysymys, kun pitäisi tiivistää muutamiin sanoihin, mutta aika on. Toivottavasti sellainen hyvin organisoitu ja hyvin nälkäinen joukkue siinä mielessä, että me oikeasti halutaan pelata nopeasti, halutaan päästä niille paikoille
mistä me niin kuin luullaan, että me voidaan maaleja tehdä ja maalisyöttöjä antaa. Et meillä on hyvin valmistauduttu olla peliin ja katsottu, että missä pitäisi olla niitä paikkoja, missä annetaan niitä murtavia syöttöjä ja viimeisiä syöttöjä, niin toivottavasti päästään niillä alueilla ja sitten tietysti niin kuin aina kotikentällä pitäisi huokua sellainen hyvä itseluottamus ja sellainen taistelutahto ja sellainen, että me oikeasti näytetään ihmisille, että me yritetään voittaa ja mennä niin kuin eteenpäin. Mä kuvittelen tuntevani ainakin vaasalaisyleisön siinä mielessä, että tykkää ensinnäkin voitoista, mutta sitten myös siitä, että joukkoista huokuu sellainen, että viimeiseen asti haetaan sitä voittoa. Toivottavasti semmoinen joukkue näkyy huomenna sitten. No niin, kiitos tästä päivästä. Tsemppi. Kiitos. Noin.